Hän on pulun ruokinta nyt aamu toimena menossa. Leivän palasta ja vähän leivän murua. Ota siitä, kato tuosta noin. Sä oot saanut jo kato pari palaa, niin ei niin paljon tarvii enää ujostella. Paaleta leipää. Sitten siinä on vielä lisää, kato. Siitä niin tuut vaan hakemaan. Älä siitä, täällä kato lisää, täällä. Kato. Tossa noin, kato. Tuosta noin. Sitten mulla on täällä kato tämmöstä leivän murusta tästä vähän. Taas tosta tota. Tuo noin. Mikä kyyhkynen mahtaa olla? Onko kirjekyyhkynen vai onko jotakin muuta? En tiedä. Piti saada ilmattua. Tällainenkin nähtävyys. Kyyhkynen on vissiin joku viran nimi. Suomessa kun puluiksi noita kutsutaan. Täällä olisi vielä katoin vähän tämän verran jäljellä. Niin. Sitten mennään aamupuroja tekemään. Kutosen lenkki juostuna ja tuossa olisi vielä illalla sitten tonneja jäljellä. Polvi pikkasen on tuntunut. Se on vanha vaiva, niin ei ihan täpöllä pysty määriään juoksemaan, mutta eiköhän ne tonnit mene sitten kuitenkin samaa vauhtia kuin Suomessakin. Siellä tota pulu painelee. Kohtuu lämmin tätä aamu. Pilvetön taivas. Tuuli aina 10 jälkeen vissiin vähän niinku yltyy. Ei nyt kovin voimakkaaksi, mutta saattaa tuntua, jos niinku kovempaa juoksee ja vasta tuulee. Mutta vedot on tossa vasta 5 aikaa, että täällä on meidän kämppä. Leiri, aamupala, puuroa. Tämmösiä tota hiutaleita löytyy kaupasta. Niitä tulee tuolla tehtyä. Perus kaurapuuroa joo. Kahvia tulee kahvin keittimistä. Sitten on tämmönen leivänpala aina. Ja vettä tota aamupalalla ollut. Et näillä tätä jaksaa. Pastaa on tehnyt sitten päivällä. Ihan peruspastaa ja näin. Eilen käytiin kiinalaisessa syömässä vähän, että paremmin. Niin kun on iltapala sitten aina ravintilissa tullut syötyä. Ja kahvia, Markku toi tuota Suomesta. Juhlamokkaa on tehty. Päivän ohjelmassa on myös sitten nyrkkipyykkiä. Tänne tein suoltaan, siellä laitan vettä ja sitten kaupasta paikallista pesuainetta nestemäistä. Vähän pesen tikisiä vaatteita. Ei hirveen hyvin kuivu täällä tota kosteessa, mutta aurinko kuitenkin kuivattaa noin muuta. Ihan riittävän hyvin tämmöistä projektia tiistai aamupäivää. Kaveri kiipeilee palmuun. Tuolla vähän takana näkyy. Leikkaa palmunlehteä. Joo, pyykin tota käsin pesin farkutkin sitten vielä. Tuossa tota lippiksenkin pesin. Täällä on pitkä tarina. Tää on jostakin PM-maastosta varmaan tota voitettu. Muistan, että oli 2009 ainakin Kenian leirillä jo päällä. Hamperi Jarkolla oli samanlainen. Muista, tänne laitettiin nimikirja. En enää näy. Tää on tosiaan niin ollut paljon reissuilla tämä lippis. Finland. Sitten on päivän lounas, ruisleipää, pasta. Ja vettä. Näillä vedellään sitten tota lounaa. Kello on 12.03 aikaa. Lähdetään sitten sinne Rosarioon bussilla. Mutta joo, Markkukin käynyt lenkillä ja
itse tässä pientä evästä tehnyt. Siinä on polkupyörästä surffilaudan pitoteline. Täällä bussipysäkillä ollaan. Makeinta odotellaan Rosarion linja-auto. Puolen tunnin välein menee aika usein. Kello on kohta 3. Mutta joo, vetoja juoksemaan. Muutaman kerran jälkeen. Joo, bussi toi tähän bussiasemaan. Tästä vajaa 3 sinne urheilukentälle sitten ylökkäilyä. Täältä löytyy urheilukenttä. Kunnan kenttä. Risko Prieto. Niin onko nimi vai mitä mahtaa tarkoittaa. Tänne kuitenkin pääsee. Se joku juoksee. Hyvä. Hyvin menee. Eka veto, viimeinen kierros. Siinä eka veto. 1, 2, 3, 20. Tuntemukset. Toinen tonnin veto. Kakkostonni. Sama. 3,20. Kolmas tonni lähtee. Kolmas tonni valmis. 3,20. Neljäs veto ja menoks. Neljäs täynnä. Olemme 18. Viides lähtee. Estadio Municipal Risco Prieto. Veto numero 5. Kui? Eli 17. Tonni numero 6. Lähtee. Ui. Veto numero 6. Kuudes. Kuusi tehty. Tonni numero 7. Hyvin menee. Tasasta settiä. Tonni numero 7. Kui? Viimeinen eli 8 tonnin veto. Kovin on ollut helpon näköistä. Hyvin tulee loppuun, hyvin tulee loppuun. Mitä oli viimeinen? 3.15. Jaksamisen puolesta olisi voinut ehkä enempikin, mutta tuo polvi. Olen vaivannut tuota syksyllä ja syksystä lähtien. Oli jo parempi, mutta nyt rupesi taas tuntua, että koska se etureisi hireillä, niin se vähän napsuu se jänne ja jomottaa yöllä. Mutta kyllä se kestää harjoitusta aika hyvin. Treenin jälkeen sitten toki tuntuu. Muutamat rullaukset makee vielä tähän päälle sitten.
paikalliset vetää vetoja. Se on joku Rosario, joku joukku, en tiedä mikä. Vihreät paidat urheilijoille. Siinä on paljon tuossa junnuja tuosta treeniryhmässä. Joo joo, Markku lähtee bussiasemalle kävelemään. Mä tuun perästä bussilla. Hölkäten sinne. Se on 3 kilometriä suunnilleen matka. Ahaa, no voitko se antaa mulle joo. Tänään kisassa oli reenissä Meta Speed Skies Running Tempo. Tempo Running Storesta Tomi Kannolta. Jees, nyt on sai kameraankin makealta. Mutta joo, nää on ihan hyvät. Ja muutenkin Tempo Running Store liike, niin kannattaa käydä kattoo ja kysellä hyviä tarjouksia Tomi Kannolta. IK-mies esiintyy IK-paita päällä. Niin kuin kuuluu. Tota joo, päivän reidi tämä. Ehkä torstaina vielä uudestaan tänne nelosijat juoksemaan. Toivottavasti polvi vähän menisi parempaan suuntaan vielä. Sama paikka kuin tiistaina. Markku menee tuolla kaukana. Samaa tietä kuvasi silloin. Puerto del Rosario. Täällä on tää kaupunki. Tuolta me tullaan. Pohjoisen suunnasta. Mitä nähtävyyksiä täällä on näköjään? Luolia on. Joo, siinä on kaupungin keskusta. En tiedä. Se on tänne bussiasema. Markku tulee kävellen tähän. Niin lähdetään sitten takas tonne. Mikä se on? Korraleho. Korraleho. H-kirja. Miten tää lausua niin kun Markku on opettanut. Päivän reeni tosiaan paketissa. Ehkä torstaina vielä tänne uudestaan. Jos polvi saada kuntoon vaan, niin hallikisoja olisi mukavampi ajatella. Joo, ei se muuta. Vielä virvoitusjuoma treenin päällä. Mikä sulla oli? Fanta. Fanta. Joo, näillä mennään. Tossa on linja-auto, niin 1,5 tunnin matka. Tätä pimeä tulla. Lähellä on. Lähellä on, kun ollaan perillä.